No niin, ensimmäinen kysymys. Minkä ikäisiä oot? No mehän ollaan 20. Onko se viimeinen vastauksen? Lukitaan vastaus, olemme 20-vuotiaita. Olemme vanhoja akkoja, vaikka sitä ei uskoisi. Millaisia olette luonteeltanne? No, Meitä pidetään ihan mä voin idiootteina. kertoa, että huono itsekuri, onko se luonteen piirre? On se. Tiialla on huono itsekuri. Tiia on tosi sosiaalinen. Johanna on viisas. No viisas. Tämä oli eka mikä mulla tuli vielä. Johanna on innovatiivinen. Mä olen ahkera ja Tiia on laiska. Mut en mä kaikissa asioissa ole laiska. Mä oon tässä vähän välillä laiska. Minä olen taas vähän syönyt. Sit läks taas. Hiljaa saada. Seurusteletteko? Joo. Selvä. Tylvä. Ei muuta. Mitenkä pitkiä olette? Ai 168 näin pitkiä. No mä oon 168. Mä oon 165. Okei. Toi oli varmaan hyvä toi näin pitkä. Hei, vittu. Millaisen ihmisen kanssa ette voisi seurustella? Laiskiaisen, sohvaperunan, joka ei Valehtelijan. Hei, tää värähteli tää sun puhelin. Mulla on jo mulle Juotteko alkoholia? Mä oon katsottu ylpopaikkaa. Eilen ehkä vähän maistelin. En Ja nyt? ensimmäistä kertaa. 2,5 euron limsitölkki. Knepeppiä. Suoraan lantsaroottelta. Poltatteko? En vakituisesti. Enkä vedä nuusia. Mitkä teidän lempivärit on? Mustaa, valkoista, harmaata. Oranssi on nyt kiva. Kaikki menee paitsi joku vihreä ja lila. Niin, sama. Ja paskaruskeet. Ja konjakin värinen. Mä en tykkää lohen sellaisesta. Mä tykkään. Ja persikan. No niin, seuraava. Millainen lapsuus teillä oli? Tää ollaan kyllä vastattu silloin. Lapsuus se vai? Me vastattiin silloin viimeksi. Se Joo, mulla oli hirveät sieltä. listat. Ei muista. Että muista. oli hyvä lapsuus. Oli. Sai tehdä kaikkea. Pelasin jalkapalloa ja Tiia vaan ratsasti hevosilla. Ja olin tanssiryhmässä. Mitkä koette olleen teidän elämän käännekohtia? Ei mä tykkää tällaisesta. Käänne, mitä tarkoittaa? Ei mulla vielä sitä tapahtunut. Tai siis, no käännekohta, mä muutin pois äitin luota. Mulla ei oo sitä ollut vielä. Enkä Mä oon aloittanut kouluun. Sori. Sitä ei oo vielä. Suosikki Disney-hahmot. Mikäs se on? Akuankka? Ei. Mä oon niin huono kattoo noitakin. Disney, onko se Bambi? Se on niin surullinen. Se on söpö. Hei entäs se? On Bambi Disney. On. Mä en tykkää mistään. En harrasta. Kuinka viettää täydellinen ihana vappu? Satoi taipaa. Hei, tulkaa meille. Se meni jo. Ei enää. Nyt on vappu. Voi Niin, tulla nyt on vappu. siivoamaan Tiialle. Paitsi joku teki sen jo. En mäkin mukana. Olen kavereiden kanssa ja syön nakkeja paljon. Ja grillata, vaikka me ei grillattu. Ja sitten tulee tänne munkille ja 2,5 euron kokistölkille. Niin. Piste. Minkä yhden epäkohdan poistaisitte maailmasta? Kalliit kokistölkit. Hei, sen, että jotkut saa lapsia, Niin, jotkut just se. huligaanit ja jotkut, ketkä oikeesti haluaisi, ne ei saa. Missä asutte? Täällä. Lähes. Porukoilla vai itsekseen? Porukan kanssa. Äänimiehen kanssa. Ja kameramiehen. Mitä kaikkea harrastat? Jumppaa eli spinningiä. Ja zumbaa. Ja bodypumppia. Kyllä sä oot monitoimimies. Ja netti-tv katsomista.
Minä käyn salilla ja juoksen ja siivoon ja teen ruokaa ja piirrän ja valokuvaan. Ja on se mun harrastus. Urheilen. Talvella hiihdetään. Sellaista. Mitä blogeja tykkäätte tällä hetkellä lukea? Mulla on sellainen, mä löysin sen uuden hyvän, nyt mä en todellakaan muista sen nimen. Se alkoi B-llä. No, mä voin sen joskus kertoa, mutta mä löysin uuden hyvän. Mainimeen muotiblogi.fi. Uskotteko Jumalaan? Yliluonnolliseen kuoleman jälkeiseen elämään? En. Kaikki kuolee ja muuraharit syö sut. Mitkä ovat teidän huonoja puolia? No se ajoittainen laiskuus. Ja huono itsekuri. Eli joo. Mä nalkutan. Mäkin mukaan kuulemma joskus, vaikka se toinen osapuoli nalkuttaa kyllä enemmän. Mä nalkutan paljon. Se on ikävää ja kiroinen. Niin mäkin. Mitä kouluja olette käynyt? Ala-aste, alakoulu, yläkoulu, lukio. Juu. Ja nyt olen taas pohjalla amiksessa. Minä olen työllinen. Mistä ostatte vaatteenne ja kuinka usein? Torilta. Kupuksesta ja Zarasta ja Hennesistä ainakin. Niistä samoista ja kirpparilta. Mä en oo kirppareilla käynyt varmaan puolet Ai niin, vuoteen. niitäkin mä harrastan, kirpputoreja. Et kai sä vaan oo sokerissa. Ei, älä kuvaa mun reisi. Kieli se on. Kaupoillakin. Mun perse ihan vituja. Millainen työ olisi teidän unelma? Semmonen, mitä mä tykkään tehdä. Ihmisten kanssa. Ei missään toimistorottana. Sitä Päätteen edessä. Epäergonomisesti istuen. No niin. Onko teillä ollut lapsena jotain haaveammattia? Karkkikaupan myyjä muun muassa. Eläinlääkäri, lastenhoitaja, opettaja. Delfiinin Niin, mä just kouluttaja. halusin, että sulla olisi delfiini. Joo. Ja Siinähän edelleenkin niitä itse tulikin. asiassa se on. Ihan vakavissani. Missä näette itsenne 7 vuoden päästä? Siis 27. Mä oon just valmistunut ja työelämässä jo ehkä. Pyöräyttänyt paljon lasta ja Kohta aletaan lapsia suunnittelemaan sitten. Joo. Asutaan ehkä muualla kuin Suomessa. mit, Asutaan. En ole yksin. mitä haluaisitte saavuttaa elämässä? Opiskelun. Opiskeluihin pääsemisen ja päätöksen tekemisen. Haluaisin tehdä jotain hyvää. Haluaisin hypätä laskuvarjohypyn. Mennä kuumaailmapalloon. Matkustaa maailman ympäri. Se olisi kyllä. Mä haluaisin hobby. Missä maissa olette käynyt? Aloitapas siitä luettelo. En mä jaksa. Nekin lukee se Niin lukee, listaus Tiia siellä. on käynyt kauhean monessa, mä en ole käynyt missään. No oon käynyt. Ne lukee siellä edelleen. Kyllähän kielin enää. Ne lukee varmaan molemmissa. Mun mielestä nostettiin molemmissa. Niin. Ikimuistoisimmat lomareissut. Brasilia ja Taimaa ja Lontoo ja Nyki. Ai lomamuistot. Niin. Ylläkselläkin oli Ylläs oli hauskaa. kivaa. Rukalla oli hauskaa. Kyproksella oli hauskaa. Sanjankaa. Kreetalla oli Ai niin, hauskaa. Kreetalla oli myös kivaa. Joka puolella. Niin, kaikissa on jotain ikimuistoista. Niin. Ootteko matkustaneet paljon yhdessä? Viro ja Ylläs. Ei oo kerennyt. Ei. Kyllä me tänne torille ihan yhdessä tultiin. Ja Suomen sisällä. Lempikaupungit Suomessa? Hiljaisuus. Turku. Hyvinkään. Riihimäki. Ei, mä en tiedä. Mä oon hirveän vähän Suomessa ollut. Kotka. Mä jumituin ihan totaalisesti. Mä vaan tuijotin tota yhtä miestä. Mitä urheilulajeja suosittelette? Spinning. Spinning. Juokseminen aamulla, 7 herääminen ja juokseminen ja
sen jälkeen Ratsastus. suihkuun meneminen. Älä puhu mun paalle. Paitsi mä allerginen hevosille tykkään. Ruotiosta ette pidä. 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 Minä en pidä. Hei, hillasipuli. Hillasipuli. Oi perkele! Oliivit. Maksa. Tykkään. Munuainen sydän. Hei, mulla oli joku just mitä mä en tykkää. Karjalan paisti. Käyttekö usein baarissa? Biletättekö usein? Hyvä kun nainen tuijottaa. Kerran pari vuodessa, viikossa, kuukaudessa. Bileet on aina. Aina on bileet. 3 tärkeintä asiaa elämässä tällä hetkellä. Äiti, iskä ja perhe, koti, suku, ystävät. Mulla oli vähän. Mihin tosi TV-ohjelmaan osallistuisitte, jos olisi pakko? Joku tämmönen, että ne sisustaa sen kämpän ja tai sit maksaa joku, mistä voi kaiken. voittaa rahaa, että ostaa kysymyksiä. Ei kukaan koskaan maksa kenellekään yhtään, mitä ne itse maksaa. Oikeesti? Joo, kyllä. Häh? Eikö se ohjelma muka maksa mitään? Eihän ne omalla budjetillahan niissä mennä. Onko se edes tosi TV? Ai niihin tietokisoihin. Niin, tai just Hei, mä haluan sen julkkiskisaa, mitä Lennikalle pitää. Niin. Johonkin semmoisen, mutta ei mihinkään BB. No niin, sitten. Niin hyvin. Mikä teidän mielestä sopiva suhde kuntosaliharjoittelulle ja aerobiselle? Multa ei kannata tällaisia kysellä, kun mä teen kaikkea ihan liian paljon ja liian usein. Ja mä en pidä lepopäiviä tarpeeksi. Mutta ehkä joku, jos pari kertaa viikossa tekisi jotain lihaskuntoa ja sitten ehkä 3 kertaa jotain aerobista. Ja sit 1 välipäivä aina. Ihan oman tunnon mukaan sanon niin oman tunnon. Oman tunnon. Oman kunnon ja Oman tunnon. fiiliksen mukaan, koska mä en pysty antaa tällaisia ohjeita, kun mä teen liikaa. Parhaat muistot viime vuodelta. Viime vuonna ylioppilasjuhlat, lukion loppuminen, ulkomaan matka, kesä, muuttaminen, Haimaa. uusi koulu, uusia Reitä. ihmisiä. Siinä se oli. Huonoimmat. Kirjoitukset. Ja Joku siis se oli närästys. Joo, se vähän verotti. Rahapula, Ettei päässyt kouluun. työn Paitsi se oli myös hyvissä puolissa, että pääsi kouluun. Tärkein asia maailmassa. ihmiset. Mitä opiskelette? Tuliko se jo? Ai nyt Niin. En mitään nyt. artesaani, eräänlainen. Mitä aineita kirjoititte? Kirjoituksessa. Äikkä, enkku, ruotsi, terveystieto, Kertoiko sä Espanja? Espanja, matikka. Mitä tekisitte, jos voittaisitte lotossa? En kertoisi kenellekään. Järkyttyisin. Saattaisi olla ahistavaa. Mä olisin silleen, mitä? Ostaisin äitille mökin, kun se haluaa mökin. Sitten mä oksettaisin. Päästäisin isin ja äitin jo eläkkeelle. 5 parasta asiaa maailmassa. Aika helppoa. Kesä, Lentokone, loma, aurinko, Ja samalla sitten ne huonot myös. ihmiset. 5 huonoa. 4. läheiset. Mä sanoin ihmiset. Ai, onko se meidän yhteisiä? Oli. Okei, no siinä oli. Kesä, loma, ihmiset kautta läheiset. Ja lentokone. Ja lentokoneet pääsee pois ja takas. Ja sitten Vaikka se saastuttaakin ja näin. Niin, 5 huonoa myös. 5 huonoa on nämä Rahapula, mistä aina pitää rahasta. Kaikki riippuu rahasta. ja toisia tappavat hullut ihmiset. Masentuneisuus. Talvikaamos. Hyttyset ja muut mäkäräiset. Me ollaan kyllä tosi pinnallisia. Nämä läs nyt. Sota, terrorismi, Ai niin, ne. nälänhätä. No mutta mä sanoin ne, ketkä tappaa muut ihmiset. Elämänohjeita, piristysmottoja pahojen päivien varalla. Naamarit naamalle ja menoksi vai miten siellä ei Ai niin. Ei, mitä tää aina kikkailee tää sun? Miksi sä aina vetää sen? Hyvä ruoka, parempi mieli. Täällä.
äitien tekemää ruokaa. Mitähän me taas selitetään? No, hyvä ruoka, parempi mieli. Niin. Ja pitää vaan ajatella, että huomenna on sitten parempi päivä, jos ihan vityys menee. Aina kaikki selviää. Kyllä. Mitä odotatte eniten tulevaisuudelta? Odotatte eniten vai? Sellaista omaa täydellistä kotia ja omaa elämää. Iloista elämää. Se oli vielä. Ei. Mati, Eikö mä sanoisin? 7 mä kirjoitin. mulla oli kaikki perus ja sitten terveystieto. Sanoin. Ai jaa, terveystieto ja YH. Niin. Missä päin asutte? Taasko? Siellä Hyvinkään. edelleen Lahdessa. Oletteko paljon yhdessä vapaa-ajalla? Tässähän me olemme. Aina kun olemme samassa Ei kaupungissa. me enää niin paljon voida, kun on välimatkaa, vaikka sitä nyt Ainakin ei ole 40 paljon, mutta se minuuttia. vähän rajoittaa. Lempiruoka ja juoma? Tää on niin ärsyttävää. Savulojipasta. Poronkärjestä Ja, peruna. ja Amarilla on kanavasta, mutta se on lopetettu. Mihin kouluihin haette? En kerro. En kerro. Mielimusiikkinne? Tää on sulle. PMP. En tykkää mistään muusta. Ei vaan, mä en keksi mitään muita kuin sen. On niin paljon hihkulimusiikki, mistä muut ei tykkää mun musiikkia. Lempimaanne, minne haluaisitte matkustaa? Brasilia. No minähän se voisi mennä mihin vaan. Ei oo yhtä lempärimaa. Ahkeruutenne salaisuus. Onks mä ahkera? Tässä tarkoitetaan varmasti kyllä minua. Jos pänttäämisestä puhutaan, niin tehkää muistilappuja vessaan, keittiöön. Et se on se. Hyvä ravitsemus Ja auttaa uni. jaksamaan ja urheilu. Ja se, että ei sano huomenna. Mä vihaan sitä, kun sanotaan huomenna. Mä en koskaan saa. Niin, vaan tehdään tänään ja nyt me Kuvaa ollaan tässä ja elämässä. Nyt pitää tapahtua eikä huomenna. Ihanin hetki elämässä. Kun aamuaurinko paistaa sälekkaistimeen lävitse kasvoilleni ja herään pirteänä. Hyvin nukutun yön jälkeen. Tarjottimella töitä ja croissantteja. No varmaan se, kun on onnistunut jossain ja on itseensä tyytyväinen ja on onnellinen elämässä. Onnistumisen ilot. Ja semmoinen tunne, että kaikki on hyvin. Nyt tähänkin alkoi paistaa. Minkälaisessa elämäntilanteessa yleisellä tasolla ootte? Ainakin, tää oli Eli se- opiskelu, työ, parisuhde, sinkkuus. selitetty. Sanottu Joo, ne jo. on selitetty. Minä asun perheeni kanssa kotona. Minä asun äänimiehen kanssa. ja kameramiehen. Ihan kuin niitä olisi 2. Ja puhujan. Eikö niissä ole äänimies? Mua pelottaa, että näistä äänestä ei kuulu. Tää oli ihan Mitä mieltä ootte siitä videosta tyypistä koko sopasta? Onko se totta? Ootteko vastaan vai puolesta? No mun mielestä se on, Hän tai voi en mä vastata. tiedä, se on ihan hieno asia, jos ihmiset alkaa ajattelemaan sen videon perusteella. Mun mielestä se on jotenkin vähän ehkä liioiteltu, että muka sit se jotenkin, että sen yhden ihmisen ja sen tekojen perusteella jotenkin. Ja kun niitä on enemmänkin kuin se yksi. Tai siis jotenkin on hyvä, jos ihmiset rupeaa ajattelemaan sitä, mutta en mä tiedä, mun mielestä se video on vähän jotenkin. En mä tiedä. Komsi En kom oo- saa. Olisi pitänyt varmaan tarkemmin katsella sitä, mutta mä en ole oikein tutustunut asiaan hirveästi. Viimeinen kysymys tai tehtävä. Kertokaa toinen toisestanne. Kattokaa, tunnetteko toisen. Mitä sä tiedät, että pitäisi syödä semmoista kastiketta, missä on hillosipuleita tai sitkeitä lihaa? Ei olekaan. No mut joku ei tykkää syödä jotain hirveän rasvasta Big Mac hampurilaisateriaa. Mitä vaatetta toinen ei ensimmäisenä ostaisi henkkamaukalta? Jotain persikan väristä jakkua. No okei, ehkä. No mut lohenpunaista jakkua. Tiia jostain sellaista Kynähame. jotain vihertävää karvaliiviä. Joo, olipa hyvä. Neonpinkkejä. Mikä on toisen tosi näkyvä luonteenpiirre? Tosi näkyvä luonteenpiirre. Näkyvä luonteenpiirre. Eloisuus. Suorapuheisuus. Mitä on
Mitä on tapana tehdä joka päivä? Ai siis mitä toinen tekee joka päivä? Syö vihanneksia. Juo jotain mehua tai vissivettä suoraan siitä tölkistä. Aina menee siihen jääkaapille. Mitä tykkää katsoa telkkarista? Ei mitään telkkarista, vaan aina netti-tv:stä. Tai mä katsoin Poliiseit 12 tuntia. Joku katsoo jotain Grey's Anatomia. Paitsi tuleeko enää telkkarista? Tulee musta. Itse en ole ikinä jaksoa. Mitä sellaista osaa tehdä, mitä sä et? No jotain näitä piirtää, jotain näitä tilasuunnitteluja. Ja piirtää muutenkin. Tia osaa espanjaa, Tia osaa englantia paremmin ja kaikkia kieliä paremmin. Hablas español. Mitä sellaista uskaltaa tehdä, mitä sä et? Uskalsi hypätä bensin, mä en ikinä uskaltais. Joku uskaltais. Sano suoraan. Joku Kyllä säkin uskaltais. Sano suoraan. Minkä kokoisia kenkiä käyttää? 3-8. Joku käyttää Joku on- 36, 37. Nää on 3-5. Nää on 35. Millaisessa tilanteessa menettää hermot? No jos joku niinku on laiska. Jos Ei jo- tee niin vittu mitään, vaan on vaan sohvalla. Jos joku on ärsyttävä tai pettänyt luottamuksen, niin kyllä hermo palaa ja heti. Mikä on yksi tulevaisuuden unelma? Hitti. Tulevaisuuden unelma on tehdä tähän sisustukseen liittyvää työtä. No, Timohan se haluaa maailman ympäri matkustaa ja joka vuosi päästä ulkomailla käymään. Ihan hyvin mun mielestä löytyi. Terppa!